1800-luvulla täsmällinen tehdastyö ja kaupungilaiselämä toivat kansalaisen elämään vapaa-aikaa, jota alettiin myöhäisellä 1800-luvulla käyttää viihteeseen ja populaarikulttuuriin. Populaarikulttuurin varsinainen läpimurto koettiin 1800-luvun lopulla. Tavallisimpia populaarikulttuurin muotoja olivat teatteri, urheilu, sirkus ja teatteriesitykset, joissa yhdistyvät musiikki, sketsit ja näytelmäviihde. Vapaa-aikaa alettiin siis viettää yhä enemmän kodin ulkopuolella. Tällaiseen tilanteeseen syntyi elokuva aivan 1800-luvun lopulla. Elokuvan suoranaisina edeltäjinä voidaan pitää taikalyhtyä, kaleidoskooppia ja zoetrooppia. Ensimmäisen elokuvanäytöksen markkinoille saaminen oli suurta kilpailua. Yhdysvaltalainen Thomas Alva Edison, ranskalaiset Lumièren veljekset ja ranskalainen Georges Méliès olivat tässä kilpajuoksussa mukana. Vuonna 1891 Edison rakensi filminauhan katseluun sopivan kinetoskoopin, jonka hänen apulaisensa Dickson oli työryhminen kehitellyt. Vuonna 1893 Thomas Alva Edison patentoi kinetografin ja kinetoskoopin. Hän rakensi myös ensimmäisen elokuvastudion Black Marian. Vuonna 1895 Lumièren veljekset patentoivat kinematografin, liikuteltavan elokuvakameran, kehityslaitteen ja elokuvaprojektorin yhdistelmän. Se mahdollisti liikkuvan kuvan tallentamisen ja esittämisen suurille joukolle samaan aikaan. 1800-luvun lopulla tehdyt ensimmäiset elokuvat olivat mustavalkoisia eikä niissä ollut ääniä. Elokuvat kestivät yleensä vain alle minuutin ja niissä oli vain yksi kohtaus. Kuvauksissa ei vielä voitu liikuttaa kameraa eikä filmiä vielä voitu leikata. Ensimmäisissä elokuvissa kuvattiin usein arkisia asioita, kuten junan saapumista asemalle, ruokailua ja työntekijöiden poistumista tehtaasta päivän jälkeen. Ensimmäinen varsinaiseksi elokuvaesitykseksi laskettava esitys nähtiin Pariisissa 28. joulukuuta vuonna 1895. Se kesti 45 sekuntia. Esityksessä kuvataan junan saapumista asemalle. Ensi esitys pidettiin kahvilassa ja elokuva herätti katsojissa pelkoa, koska he luulivat junan tulevan valkokankaan läpi. Ensimmäisen elokuvaesityksen takana olivat lopulta Lumièren veljekset, Auguste ja Louis Lumière. He syntyivät 19. lokakuuta 1862 ja 5. lokakuuta 1864. He varttuivat ja opiskelivat La Martinière Lyon nimisessä yliopistossa. Veljekset tekivät lopulta 16-tuntisia työpäiviä päihittääkseen kilpailijansa. Lumièren veljesten keksintö oli sensaatio ja elokuvat levisivät nopeasti ympäri maailmaa. Esimerkiksi Suomeen ensimmäiset elokuvat tulivat kesäkuussa 1896.